Tervetuloa tähän innovaatiokasvatusta käsittelevään podcastiin, jossa Jyrki Simovaara keskustelee Vantaan kaupungin kulttuurisen nuorisotyön suunnittelijan Vesa Peipisen kanssa ja humanistisen ammattikorkeakoulun lehtorin Antti Pelttarin kanssa innovaation roolista ja mahdollisuuksista koulutus- ja nuorisoalalla. Tässä on kaksi haastattelua pohjalla. Näitä ei ole siis, tämä ei ole todellisuudessa keskustelu, mutta yritän nyt saada siitä vähän keskustelun kaltaisen. Ja tässä on edeltänyt pitkät keskustelut siitä, miten innovaatiokasvatus ja esimerkiksi taidekasvatus koulutuspuolella, niin miten lähellä toisiaan ne ovat. Ja tässä ensimmäisenä äänessä on Antti Pelttari humanistisesta ammattikorkeakoulusta. Opetetaanko sitä luovuutta oikeasti koulussa aivan liian vähän? Ja kannustetaanko nuoria ylipäätänsä aivan liian vähän itsenäiseen ajatteluun, omilla aivoilla ajattelemiseen, haastamiseen, kyseenalaistamiseen, erilaiseen muunlaiseen tekemiseen? Vai onko koulu yksinkertaisesti niin jähmeä toimintamalli tai rakenne, että sen sisällä ei vain pysty tekemään mitään innovatiivista, ainakaan niin kuin nuorten mielestä? Ja siinä missä Antti Pelttari pohtii koulutusmaailmaa, niin Vesa Peipinen pohtii sitten nuorisopuolelta, nuorisoalan, nuorisotyön näkökulmasta samaa kysymystä. Että mun mielestä nuorisotilojen ja kulttuuritilojen pitäisi olla avoimia tiloja, jotka parhaimmillaan voisi toimia sellaisia tiloina ja paikkoina, jos syntyy niitä uusia innovaatioita. Tavallaan ihmiset on mahdollista kohdata ja ihmisten ja asioiden ja sit siinä niin kuin yhdessä pohtimalla ja tekemällä synnyttää niin uusia asioita. Ja niin, että siinä ei tulla niin kuin valmiiden sääntöjen alle. Nimenomaan joo, se niin vaatii niin kuin tietyt väljät puitteet, että siinä syntyy se niin kuin tavallaan vapaus ja myös sit niin kuin sellainen luottamus, että okei, tämä on paikka, jossa kokee niin kuin itse asiassa merkitykselliseksi ja se, että mitä mä niin pohdin tai teen, että silläkin on jotain merkitystä. Ja sä voit kohdata muita ihmisiä, joiden kanssa sä voit lähteä kehittelemään asioita. Tai sellainen johtotähti, mitä mä niin kuin ajattelen nyt konkreettisesti niin kuin Vernissasta. Niin. Ja sitten laajemmin kulttuurisesta nuorisotyöstä Vantaalla, josta mä vastaan. Just niin jäi. Ja seuraavaksi meillä on Vesan kanssa pitkät keskustelut siitä, miten Vantaan kulttuuritehdas Vernissassa toiminta on niin kuin monipuolista ja omaehtoista myöskin. Vernissa on itsessään vallattu talo ja tämmöisen talonvaltauksen kautta syntynyt kulttuurikeskus ja tämmöisen omaehtoisuuden perinnettä siellä ylpeästi jatketaan siinä mielessä, että nuoria rohkaistaan tulemaan omine ideoineen ja toteuttamaan omia tapahtumia, omia toimintojaan ja tekemään hirveän paljon erilaisia taidelähtöisiä musiikki-, kuvataide-, animaatioasioita. Ja tätä samaa toimintaa levitetään myös muualle Vantaalle erilaisten kyläjuhlien ja kaupunginosajuhlien ja muiden toimintojen kautta. Ja tässä vielä Vesan ajatuksia. Niin, ja sen tekemisen kautta, että otettaisiin niin kuin vaikka tähtäimiksi, että tullaan muuttamaan jotain kohtaa ympäristössä jollain tavalla, että, niin, että joko rakennetaan tai siivotaan tai avataan niin, tai suljetaan jotain. Ja sitten se mun mielestä pitäisi alkaa niistä nuorisotiloista ja ottaa niitä konkreettisia niin kuin tiloja ja paikkoja, niin, tai niistä se olisi helppo aloittaa. Joo. Usein ne hankkeet on sitten niin kuin ne nuorisotilat jäävät aina siitä ulkopuolelle. Niin, joo. Ja sitten kyllä se edelleen on niin kuin näin Vantaallakin, niin nuorisotilat on aika semmoisia niin kuin säänneltyjä ja byrokraattisia paikkoja, joo, joissa sitten se nuorten osallisuus käytännössä ei niin kuin toteutu aika huonosti. Aineen tilojen paikkojen hyödyntäminen jossain tällaisissa niin olisi tosi tärkeää. Paljon asuinalueita, jotka ansaitsisivat jotain sellaista. Ja tässä lopuksi totean, että tämä oli ensimmäinen podcastini ja
ymmärrän, tästä on tämmöinen ongelma, että niinku, kun ammattialojen ylitse kommentoidaan toisten tekemisiä, niin siinä on riski, ettei olla ymmärretty, mitä muut tekevät. Ja tämän niinku, ymmärrän ja kunnioitan, että varmaan ikään kuin kaikkien osapuolten vasta-argumentteja ei olla tässä kuultu riittävästi puutteensa tässäkin, mutta tota, kritiikittömästi ei ole kuitenkaan suhtauduttu eikä myöskään tähän niin kuin itse aiheeseen, eli tämmöiseen innovaatiokasvatukseen ja innovatiivisuuden niin kuin merkitykseen ja rooliin, että siinä nimenomaan ajateltiin, että onko se niin kuin miten lähellä jo olemassa olevia taidekasvatuksia ja muita muotoja tai vaikkapa nuorisotyössä käytössä olevia menetelmiä ja toimintamuotoja, tapoja, että tota, se ei ole mitenkään yksinkertainen ja helppo asia, niin kuin nyt tämmöinen innovatiivisuuden buumi, mikä tällä hetkellä on ilmassa. Ja tota, näihin tunnelmiin päätän ekan podcastin ja toivottavasti herätti ajatuksia.